Sä katsot Viini TV, että maailman janoista viinimediaa, ja tänään meillä on aiheena Amarone. Meikälän on tullut tänne Valpolicellan alueelle, joka sijaitsee täällä Veronan kupeessa, tämmöiselle tilalle kuin Senaatto. Senaatto viettää tänään 50-vuotisjuhlapäivää. Sen kunniaksi mä ajattelin kertoa teille vähän Amaronesta. Amarone on varmaan juomana aika monelle suomalaisellekin tuttu. Se, miten se ero normaalista punaviinista on, että salonkorjuaikaa, kun nämä rypäleet kerätään, niin perinteisesti ne on laitettu tämmöiselle olkimatolle, mutta nykyään ne käyttää tämmöisiä muovisia koreja niin kuivumaan ne rypäleet vähäksi aikaa, jolloin tätä konsentraatio tulee suuremmaksi, väriä, tanniineja ja makuja. Ja lopputulos on hyvin tämmöinen muhkea, täyteläinen punaviini. Ja nyt meillä on ollut itse asiassa tänä aamuna aika mielenkiintoinen tasting täällä. Me ollaan maisteltu Senaatton Amaronea vuodelta 80-90-luvulle asti. Ja tässä meillä on tänään tämmöinen viini maisteltavana kuin Amarone Classico della Valpolicella 1980. Ja nämä on tosi ikäviä tämmöistä maistella, että on vanhoja vuosikertaa Amaroneen. Tämä Amarone della Valpolicella itse asiassa sai viime vuonna 2009, muistaakseni joulukuussa, tämän DOCG-laatuluokituksen, tämän korkeimman laatuluokituksen, koska nimenomaan ne Amaronet, jotka tulee tältä alueelta, on saanut hirveästi tunnustusta, että ne on parhaimpia maailmassa. Mutta haistetaan, että minkälainen meininki tässä on. Se, mistä mä tykkään Amaronesta, on se, että siinä on paljon kaikkea, mutta ei mitään liikaa. Siinä on tässä tuoksussakin on tietty semmoinen eleganssi, mutta sieltä pinnan alta löytyy tosi paljon voimaa, tosi paljon semmoista rustiikkisuutta, potkua, mikä on tosi viehättävä tietyllä tapaa. Siinä löytyy tosi paljon pientä lakritsivibaa, siinä löytyy sikarilaatikkoa, siinä löytyy tämmöistä vähän potpurimaista, tämmöistä ruusun terälehtimeininkiä. Maistetaan. Se, mikä mielenkiintoista näistä Amaroneissa on myös se, että ne ikääntyy todella loistavasti. Tämäkin on 30 vuotta vanha nyt ja vielä tuntuu siltä, että sillä olisi vielä elinikä edessä. Tässä on tosiaan semmoista nuorekkuutta, tiettyä hapokkuutta, joka mun mielestä tulee tuosta korvinan rypälelaikkeesta, mikä säilyttää sen juotavuuden vielä aika pitkään sen kulutuksen ja kypsytyksen jälkeen. Tosi mielenkiintoisia viinejä. Suosittelen kokeilemaan, hakemaan, jos törmäätte Amaroihin niin yleensä, mutta myös niin, Senaatto Amaronet on todella mielenkiintoisia. Paljon ikää, jos mahdollista, niin pistäkää kellariin vähäksi aikaa, muutamaksi vuodeksi vähintään, niin saatte varmasti paremman makuelämyksen sitten loppujen lopuksi. Mutta ei tässä kummempaa tällä kertaa. Tosiaan Amarone, kokeilkaa, maistelkaa, pistäkää kommentti alapuolella, olisi mukava kuulla teidän kokemuksia Amaronesta. Ja katsotaan seuraavaa kerralla, jos löytää uusi mielenkiintoinen viinilaike. Cheers! I am Alberto Zenato. I represent the third generation of the family. And we are now in Sant'Ambrogio della Valpolicella, in our property, where we produce the Corvina, Corvinone and Rondinella grapes, the typical varieties for the production of our Amarone, Ripassa and Valpolicella. The history of Zenato began 50 years ago, and my father started in Lake Garda region, where we produce our white wines, in particular Lugana is the main white wines produced in that area, and only in the 90s he decided to buy some land here in Valpolicella to begin the challenge of becoming a good producer of Valpolicella wines and Amarone in particular. Our Amarone is focused on elegance, concentration, but at the same time it's an Amarone that is modern in style, so that all people, all kind of people, consumer, can enjoy, can like it in a modern style of drinking and eating
on every day. Looking back, I can say that we have done a very extremely big progress since the beginning, when we were focused on the white wines in the Lake Garda region, and we were locally known, and nowadays we are worldwide distributed and known for quality, for good product, for good relation price quality. And for the future, we expect to continue in this way of maintaining high the level of quality of our product, and try to increase the quality and also develop a new market for our winery that is well known in Europe and in North America, but we have to invest a little bit more time in new markets in Far East and in South America. I can say that we have contributed to the renaissance of the Valpolicella wines in this region.